Pitäisikö turvapaikkamenettely siirtää EU:n rajojen ulkopuolelle ja pitääkö Euroopan unionin säätää pullon korkeista? Ja miten käy, jos laitaoikeisto voittaa EU-vaaleissa? Näistäkin asioista puhutaan tänään kolmen meppiehdokkaan kanssa. Kokoomuksen Susanne Päivärinta, demareiden Maria Guzenina ja perussuomalaisten Sara Seppänen. Tervetuloa teille. Kiitos. Kiitos. Hei, aloitetaan ihan tuosta eilisestä isosta uutisesta, kun Slovakian pääministeriä ammuttiin ja hän kamppaili hengestä. Nyt ilmeisesti tila on jo vakaantunut, mutta tietojen mukaan tässä on kyseessä poliittinen motiivi. Susanne Päivärinta, mitä ajatuksia, kun EU-maan ja NATO-maan pääministeri ammutaan? Siis tuo on aivan järkyttävä uutinen. Kaikki voima toipumiseen ja hänen perheelleen. Uutiset tosiaan kertoo sen, että todennäköisesti hän selviää. Se, että pääministeriä ammutaan EU-maassa, on totta kai aivan järkyttävää ja kertoo varmasti siitä polarisaatiosta, mikä on nähtävissä ympäri Eurooppaa. Näin on tutkijat arvioineet. Me emme tiedä oikeasti siitä motiivista mitään, mutta sanon sen, että missään tapauksessa tällainen ei ole hyväksyttävää missään maassa, että poliitikoita uhkaillaan. Ja on arvioitu siitä, että johtaa entistä enemmän vastakkainasetteluun ja sitten poliitikot joutuvat pelkäämään sitä esimerkiksi kielenkäyttöä, että missä he liikkuu, mitä he viestii. Että tämä on täysin niin kuin no-go. Varmasti Slovakiahan on hyvin jakautunut maa ja hänen puolueensa Smer-puolue varmasti saa tästä nyt paljon pontta ja kannatusta lisää ja hehän ovat hyvin EU-vastaisia ja Venäjä-myönteisiä. No niin, mitä sen on, Marja? Me ollaan EU:ssa eletty pitkään tämmöistä rauhan aikaa, enkä viittaa tässä nyt pelkästään Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan, vaan ylipäänsäkin, kun EU alkoi tämmöisenä niin kuin rauhanprojektina, haluttiin yhdessä ponnistella toisen maailmansodan jälkeen ja vakauttaa tämä maanosa. Ja sitä ennenhän siis, jos me katsotaan 1800-luvulle ja sitä aikaisemmin, niin on ollut paljon tämän tyyppisiä insidenttejä, että valtaa pitäviä on yritetty asein niin kuin torjua. Ja nyt ollaan jotenkin, niin kuin tämä on keikahtamassa tämä maailmanhistorian aika uudestaan, tämmöiset ihmiset ottaa niin kuin oman käden oikeuden niin jollain tavalla oikeutetuksi tavaksi vaikuttaa politiikkaan. Ja tämä on kammottavaa, tämähän on täysin siis demokratia murentavaa ja paitsi että pelottavaa tietenkin politiikon näkökulmasta, niin ylipäänsä millä tavalla tämä vaikuttaa tämmöiseen niin kuin yhteiskuntarauhaan ja ihmisten kyllä uskoon siihen, että voidaan politiikan keinoin ratkoa asioita. Pidetään kommentit muuten hieman lyhyempinä, koska meillä on paljon asiaa tänään, Sara. Joo. Tietysti teillä perussuomalaisten Sebastian Tynkkynen joutui Oulussa viikonloppuna kahakkaan ja siitähän on vaan vuosi, kun Ben Zyskowicz-kokoomuksen edustajan kimppuun hyökättiin. Niin mitä ajatuksia? No erittäin vakavaa ja huolestuttavaa. On tosi tärkeää, että meillä on edelleen jatkossakin demokratian näkökulmasta ihmisiä, myös tavallisia ihmisiä, jotka uskaltaa lähteä politiikkaan. Ja aina tällaiset tapahtumat heikentää sitä tavallaan asetelmaa, että aivan niin kuin politiikan ulkopuoleltakin sitten uskaltaa lähteä esimerkiksi kuntavaaleihin ja muihin vaaleihin vaikuttamaan, niin nämä on niin kuin huolestuttavia viestejä. Ja vielä eilenhän oli tieto siitä, että Slovakian pääministeri taistelee hengestään ja toivottavasti nyt on sitten vakautunut tilanne ja hän selviäisi tästä. Kyllä. Puhutaan sitten eurovaaleissa. Susanne, sinä menit eduskuntaan vain vuosi sitten ja kerroit lähteväs politiikkaa sen takia, että haluat saada Suomen sote-palvelut kuntoon, mutta sote ei nyt vielä kunnossa ole, niin miksi sä et jatka taistelua näiden vanhusten ja hoitajien palvelujen puolesta, niin kuin vuosi sitten lupasit? Missä mä oon luvannut, että haluan laittaa sote-palvelut kuntoon? No sinä kampanjoit täällä, kerroit, että sinun isäsi sairasti syöpää ja seurasit sitä, että kuinka hänen tilansa huononi ja hän ei saanut hoitoa ja tämä sai sinut lähtemään politiikkaan, koska sinä halusit saada sote-palvelut kuntoon. Ei, mä toivon, että toimittaja perehtyy siihen mun vaalilupauksiin. Mä en ole missään sanonut, että haluan laittaa sote-palvelut kuntoon. Kerroin, että isäni ei saanut hoitoa. Hän oli pyytänyt mua monesti lähteen politiikkaan. Hän oli hyvin kokoomuslainen. Kyllä, mutta sä kerroit, että sote-palvelu tai tämä inspiroi. No esimerkiksi Instagramissa. Mä tänään aamulla luin sun blogi, jossa sä puhuit tästä aiheesta. Siis mä en ole kertonut mitään tuommoista. Kannattaa perehtyä aiheeseen. Mä kerroin, että mun isä pyysi. Mä oon Susanne perehtynyt aiheeseen. No sitten sun pitää näyttää se fakta sieltä, mistä oot lukenut noin, koska tää on sellainen yleinen heitto. Siis mähän kerroin, että mun isä pyysi mua lähtemään politiikkaan. Kyllä. Ja hän pyysi viimeisen kerran, kun hän oli vielä siinä kunnossa, että hän pystyi
puhumaan. Etkö sä kampanjoida sote-palveluilla? En. Käypä katsoa mun teemat. Mullahan oli ykkösenä teema, kakkosena turvallisuus. Mähän puhuin näistä asioista, mitä nyt hallitus tekee. Okay. Eli puhuin, että saanko mä kertoa nyt loppuun? Joo. Niin puhuin tätä. Ykkösenä oli talouden laittaminen kuntoon ja puhuin siitä, että Suomen talous ei ole kasvanut 16 vuoteen. Ja nyt me tehdään niitä rakenteellisia uudistuksia. Kakkosena mulla on siellä, kaikki voi katsoa mun kotisivulta. Kakkosena oli turvallisuus. Puhuin turvallisuusteemasta. Kolmasena oli terveys ja hyvinvointi, jossa muun muassa puhuin nuorten ja lasten terapiatakuusta, ja sekin on toteutunut. Ja siellä puhuin, että meidän täytyy saada Kela-korvaukset takaisin, jotta meidän hoitojonot nopeutuu. Ja haluan niin korostaa sitä, että isäni hän oli yrittäjä. Hänhän puhui monesti Suomen taloudesta. Ja hän sanoi, että hän ei hyväksy vapaamatkustajia. Ja hän oli hyvin kokoomusmyönteinen, hän oli yrittäjä. Susanne, kyllä. Niin. Kysymys on, että sä päätät lähteä vuoden jälkeen eduskuntaan. Kyllä. Mitä sä vastaat sun äänestäjille, jotka tai siis europarlamentti. Mitä sä vastaat sun äänestäjille, jotka on vuosi sitten valinneet sinut eduskuntaan? Mä vastaan, että ne asiat, mitä ajoin eduskuntavaaleissa ja ne, itse asiassa niitä lupauksia, mitä itse asiassa tein liittyen just tähän nuorten ja lasten terapiatakuuseen, Kelakorvauksiin ja talouden kuntoon laittamiseen, rakenteellisiin uudistuksiin, ne on nyt siellä hallitusohjelmassa. Eli ne asiat menee eteenpäin, mitä mä olen luvannut ajaa. Olisi voinut tietenkin käydä toisinkin, että olisi tullut luvattua jotakin sellaista, mitkä ei olisi siellä. Että siinä mielessä on käynyt hyvin. Okei, ja, hyvä. Joo. Kiitos. Maria, sulla on taas pitkä ura kansanedustajana taustallasi ja usein sanotaan, että Euroopan parlamentti on vähän tämmöinen jäähdyttelijöiden paikka. Niin onko tässä sinulle kyse jäähdyttelystä? Ei, päinvastoin. Mä ajattelen niin, että kun mä oon viidennen kauden kansanedustaja, suuren valiokunnan varapuheenjohtaja, perustuslakivaliokunnassa tehnyt 3 kautta töitä ja entinen ministeri, niin kaikki se kokemus, jota mulle on kertynyt 20 vuoden aikana politiikasta, on valmistanut mua siihen, että mä pystyn siirtymään ikään kuin sinne suuremmalle areenalle. Mulla on kielitaitoa, mulla on kokemusta politiikasta, mä ymmärrän, miten politiikan lainalaisuudet toimii ja mä uskon, että mä pääsen siellä, mikäli minut valitaan, niin saman tien tosi toimiin. Eli mun ei tarvii niin kuin opetella siellä asioita, vaan mä olen niin kokenut jo tämän 20 vuoden kokemuksen jälkeen, että tiedän mitä tehdä ja ajaa Suomen etua siellä. Sara, oikeastaan sama kysymys sinulle, kun Päivärinnalle sinut valittiin 11 000 äänellä viime vuonna eduskuntaan. Mitä sinä sanot niille sun äänestäjille, jotka on antanut sulle mandaatin kansanedustajuuteen, kun haluat nyt jo siirtyä Eurooppaan? Haluan kannustaa ihan joka ikistä suomalaista äänestämään näissä vaaleissa. Äänestämällä samalla tavalla kuin edellisissä 2019 vaaleissa, niin me saamme sitä samaa, mitä tähänkin asti. Eli komissiolta aina vaan hullumpia esityksiä, missä ei oteta ollenkaan huomioon Suomen olosuhteita, tätä pohjoista sijaintia ja meidän tavallaan luonnonvaroja ja sitä potentiaalia, mitä Suomessa on, astutaan kansallisen lainsäädännön varpaille. Eli toivon, että mutta näissä vaaleissa saadaan muutos. Miksi et halunnut jatkaa pidempään eduskunnassa? Olen ympäristövaliokunnan jäsen. Siellä näkee hyvin sen, että noin 80% meidän lainsäädännöstä tulee EU:sta. Ja hyvin, hyvin vaikeita asioita Suomen kannalta, eli metsien monitorointiasetusta, ennallistamisasetusta, juomavesidirektiiviä, lista on loputa. Joo. Susanne, näissä vaaleissa laitaoikeistolle povataan äänivyöryä. Niin mitä sinä ajattelet, onko laitaoikeiston äänivyöry turvallisuusuhka EU:lle? Joka EU-vaaleissa on povattu tätä samaa. Ja sitten meidän täytyy erottaa, että mistä me puhutaan, kun me puhutaan laitaoikeistosta. Hehän ei ole yhtenäinen ryhmä ollenkaan. Et esimerkiksi Euroopan parlamentissa on ECR, sitten siellä on ID-ryhmä. Ja he oikein, varsinkin ID:ssä, niin eihän he edes keskenään pysty olemaan yksimielisiä, eivätkä siellä monesti edes äänestä. Mutta sitten on myös populistisia puolueita, että jos me ajatellaan niitä puolueita, mutta jos puhutaan näistä jotka Euroopan parlamentin euroskeptikoista, populistipuolueista, niin, myöskin äärioikeistolaisista puolueista, niin pidätkö sä näiden nousua turvallisuusuhkana, jos puhutaan esimerkiksi ECR:stä ja ID-ryhmässä olevista? Puhun niistä ryhmistä, jotka symppää Venäjää, jotka ovat venäjämielisiä, niin sellaisten ryhmien nousu on ehdottomasti uhka koko EU:lle ja myös heidän omille mailleen. Kyllä, niitä on erityisesti ID-ryhmässä. Mitäs sanot, Maria Guzzanina, teidän kampanjanne itse asiassa perustuu aika pitkälti tähän laitaoikeiston uhkaan. Ja miksi SDP on päättänyt lähteä kampanjoimaan tämmöisellä teemalla? Onko tämä nyt niin kuin isoin teema näissä vaaleissa? Tämä on yksi niistä teemoista, jotka täytyy huomioida. Todella iso teema on tietenkin talous.
millä tavalla kilpailukyky pystytään säilyttämään koko maan osassa ja tietenkin sitä kautta myöskin Suomessa äärimmäisen tärkeä, miten tämä Euroopan sosiaalinen ulottuvuus. Mutta tämä on kuitenkin teidän kärkiteemalle. Joo, mä olin just tulossa siihen. Että se ei ole ainoa teema, vaan meillä on useampi kärkiteemoja. Mutta tämä on tärkeä teema sen takia, että jos Eurooppa on hajanainen, jos Venäjä saa enemmän vaikutusvaltaa esimerkiksi Euroopan parlamentista, niin millä tavalla me pystytään yhtenäisesti tekemään päätöksiä ja näkemään nimenomaan talouden näkökulma, vaikkapa ilmastonmuutoksen todellisuus. Perussuomalaisetkin on vähän kyseenalaistanut sitä, että onko ilmastonmuutos totta vai ei ole. Eli nämä on tämmöisiä isoja globaaleja kysymyksiä, joita meidän pitää pystyä taklaamaan. Ja sitten samaan aikaan meidän pitää pystyä niin kuin näkemään se sama näky. Ja sitten jos Venäjä vielä alkaa tämmöistä hybridivaikuttamista tavallaan Euroopan parlamentin sisältä tämmöisen Troijan hevosena, niin tämä maanosahan on perikadossa. Ja tämän takia tämä on niin tärkeä asia. Pidätkö Saraa esimerkiksi laita oikeistolaisena? En oikeastaan. Mun mielestä Suomessa perussuomalaiset on ollut kohtuullisen maltillisia ja ehkä nyt tässä kokoomuksen kyljessä, kun ovat vaikuttaneet, niin ehkä saaneet niin kuin parempaa kokemusta myöskin. Perussuomalaisethan on aika uusi puolue, varsinkin jos ajatellaan tätä niin kuin Halla-ahon ajan. Mä näen heidät niin kuin vahvasti oikeistolaisina, kansalliskonservatiivista tendenssiä omaavina. Perussuomalaiset, Sara, kuuluu ECR-ryhmään, johon nyt sitten Unkarin pääministeri Viktor Orbanin Fidesz-puolue mahdollisesti liittyy. Niin miltä tuntuisi olla samassa ryhmässä tämmöisen puolueen kanssa? No ensinnäkin siihen, että onko tämä laitaoikeisto uhka Euroopalla, niin kyllä olen samaa mieltä siitä Päivärinnan kanssa, että juuri nämä venäjämieliset puolueet on omalla tavallaan uhka, mutta ehkä tätä asetelmaa on juurikin lietsottu jo pidemmän aikaa ja ei ole näköpiirissä se, että Euroopassa noin laajalti sitten puolueissa tai nähtäisiin näissä vaaleissa näiden venäjämielisten puolueiden nousua. Ja se, että esimerkiksi tuolla vaalikoneissa vastausten perusteella olet äärioikeistoa, jos olet sitä mieltä, että mies voi synnyttää, niin kyllähän me ollaan niin kuin aika erikoisilla vesillä sen suhteen, että miten me määritellään ylipäätään. Ei ole tainnut vaalikoneessa tämmöistä olla kuitenkaan sanoa. No keskustelussa on. Mä tiedän sen, johon sä viittaat. Miten tämä pääministeri Viktor Orbanin Fidesz-puolueen mahdollinen liittyminen, miten se vaikuttaa teihin? Joo. No se on aikanaan nähtävissä sitten, että minä kannatan kyllä edelleen sitä, että me tehdään suuri osa päätöksistä yksimielisesti EU:n sisällä, koska se on myös Suomen ja pienten maiden turva. Eli en kannata sitä, että mennään määräenemmistöpäätöksiin laajemmin, koska tässä voi tulla niitä kysymyksiä esimerkiksi Suomen osalta esille, että kerta kaikkiaan meidän tahtotilaa ei sitten kunnioiteta asiassa, joka voisi olla meille todella vaikea. Susanne, kokoomus kuuluu EPP-ryhmään, niin pitääkö tuon ryhmän tehdä yhteistyötä ECR-ryhmän kanssa, jossa on siis esimerkiksi Puolan laki- ja oikeuspuolue ja Italian pääministeri Meloni johtava Italian veljet ja myöskin tuo Itävallan puolue. Joo, mä haluan ensin, saako kommentoida lyhyesti? Saat. Mä oon päivästä sitä mieltä. Mun mielestä nimenomaan ulko- ja turvallisuuspolitiikassa pitää siirtyä määräenemmistöpäätöksiin, että Orbanin venkoilu Putinin pussiin joulukuussa, kun yritettiin saada tätä 50 miljardin tukipakettia Ukrainalle, oli hyvä osoitus siitä, että yksi maa yrittää blokata ja pelata Putinin pussiin. Se voi olla erittäin vaarallinen tilanne ja meidän täytyy päästä tällaisesta eroon, että me ei vaaranneta koko Euroopan alueen ja lähialueiden turvallisuutta tämmöisissä kysymyksissä. Eli siinä olen hyvin eri. Mutta hei, mä korjaan äsken sanon, että Itävallan vapauspuolue kuuluisi tuohon ECR, se kuuluu ID-ryhmään. Mutta pitääkö kokoomuksen EPP:n tehdä tuon ECR:n kanssa yhteistyötä? En mä sano mitään, että pitäisikö, että katsotaan vaalitulos ensin ja katsotaan sitten minkälaisia henkilöitä ja minkälaiset voimasuhteet sinne tulee. Et ota kantaa vielä tässä vaiheessa. Maria, En lyö lukkoon, musta on tyhmää sanoa etukäteen, että jotain ei. Maria, te ette tee yhteistyötä ECR-ryhmän kanssa, ettekä ID-ryhmän kanssa, mutta sitten kuitenkin sinun vaalisivuilla sanot, että uskon yhteistyön ja yhdessä tekemisen voimaan, niin ootko eri mieltä SDP kanssa, että pitäisikö näiden ryhmien kanssa tehdä sitten kuitenkin yhteistyötä? Se on hyvin asetit kysymyksesi, koska tämä on aidosti dilemma, että millä tavalla pyritään saamaan ihmisten näkemyksiä muutettua.
Ja mä uskon siihen, että jokainen poliitikko on kuitenkin lähtökohtaisesti ihminen. Ja ihmisillä on taipumus kehittyä myöskin omassa ajattelussaan. Ja ajattelen niin, että jos mä kuppilassa keskustelen jonkun kanssa... Tätä mä tarkoitan tässä, että jos mä kuppilassa keskustelen jonkun kanssa, niin en mä katso, että mikä puolue on hänen niin kuin tavallaan takanaan, vaan pyrin tutustumaan ihmiseen ja sitä kautta luomaan tämmöisen yhteyden. Ja jos sen yhteyden kautta syntyy niin kuin mahdollisuus löytää yhteisiä näkemyksiä, niin sehän muokkaa sitten myöskin sitä tapaa, jolla siinä ryhmässä, jossa toimitaan. Sä olisit valmis tekemään yhteistyötä SRE:n kanssa. Tämä on se mun tapa tehdä yhteistyötä, eli nähdä ihmiset ihmisinä ja kohdata heidät ihmisinä. Mutta sitten on eri asia, että jos jollain ryhmällä on lukkoon lyödyt kannat, jotka aidosti ovat ikään kuin siellä omassa poterossaan, ja sieltä poterosta ei tulla ulos, niin aika vaikea tehdä yhteistyötä silloin. Niin, tekeekö sun ryhmä sitten väärin, kun on lyönyt jo lukkoon nuo tavallaan kantansa, että kenen kanssa tehdään yhteistyötä? No ne tällä hetkellä sellaiset niin kuin ihmisvihamieliset, venäjämieliset näkemykset, niin en usko, että me tai esimerkiksi kokoomus voi hyväksyä tällaista venäjämielisyyttä. Ja minun mielestä silloin pitää myöskin tehdä selkeät... Niin kuin, parametrit, että minkä puitteissa sitä yhteistyötä voidaan tehdä. Eli SRE:n kanssa kyllä, IDEn kanssa ei. Tulkitsiko oikein? Niin, no, mä en usko, että IDEn kanssa missään tapauksessa tehtäisiin yhteistyötä. Mä sanoin, että ECR on se raja, ja sä kysyt multa ECR:stä, niin sanoin, että sitähän ei kannata. Voi ihan hyvin olla mahdollista, että tehdään yhteistyötä. Mä kysyn vielä Saralta tästä aihepiiristä, mennään sitä seuraavaan. Perussuomalaiset kuului vuosia tuohon ID-ryhmään, jossa toimii tosiaan useita Putin-mielisiä puolueita. Niin pitääkö teidän edelleen tehdä yhteistyötä IDEn kanssa? No ei missään nimessä. Haluan vielä sanoa tähän määräenemmistöpäätöksen tekemiseen sen, että se täytyy olla hyvin tarkkaan rajattua. Eli juuri niin kuin tässä tuli tämä Ukrainan tukipaketin osalta, niin on toki tärkeää, että tämmöisissä kysymyksissä pystytään tekemään niitä päätöksiä. Että EU, tässä oli hyvä esimerkki siitä, että mielipiteet voi niin kuin, muuttua ihan lennosta. Halvaannut. Ei, kyllä mä oon ihan tämän ilmoittanut myös vaalikoneessa. Mutta EPP, suuri ryhmä, on lähentynyt myöskin ECR. Ollaan nähty jo tällä kuluvalla kaudella, että siellä on niin kuin yhteistyötä enemmän. Ja se on erittäin hyvä asia, koska on tärkeää, että nyt EU:n suunta valitaan tällä tulevalla kaudella. Onko se liittovaltiokehitys, onko se nämä tulonsiirtomekanismit, onko se edelleen tämä rahan pumppaaminen heikompiin maihin vai valitaanko me jotain muuta? Ja minun valinta on se, että nyt pitää olla terveempi EU. Pitää olla tavallaan keskittyminen tähän turvallisuuteen, Ukrainan tukemiseen ja selkeä yhtenäinen linja siihen EUn tavallaan talouspolitiikan vahvistamiseen. Mennään sitten seuraavaan aiheeseen. Puhutaan tästä niin sanotusta Ruanda-mallista, eli pitääkö turvapaikkamenettely siirtää EUn rajojen ulkopuolelle. Perussuomalaiset kannattaa Ruanda-mallia, myös EPP, johon kokoomus kuuluu, niin kannattaa tätä Ruanda-mallia. Ja lisäksi Suomen hallitus pyrkii vaikuttamaan siihen, että eurovaalien jälkeen seuraavan komission ohjelmaan sisältyy turvapaikkahaun ulkoistaminen kolmansiin maihin. Päivärinta, mitä sinä ajattelet tästä Ruanda-mallista itse? Mä oon siis suuren valiokunnan jäsen, jossa on toiminut eduskuntaa astumisesta lähtien ja turvapaikkakysymyksiä ollaan käsitelty. Tämä on siis erittäin tärkeä teema. Mä oon asunut Italiassa, joka on yksi näistä EU-maista, jonne suuntautuu nimenomaan turvapaikkahakijoiden määrä. Ja mä sanon, että 20 vuotta kesti, että jäsenmaat sai sovittua edes tämän nykyisen paketin, eli tämän maahanmuutto- ja turvapaikkapaketin, jossa on 10 eri lainkohtaa, jotka implementoidaan sitten lainsäädäntöön. Ja se on hyvä asia. Siellähän on nyt se, että siellä on merkitty ihan Suomen toivomuksesta tämä välineellistetty maahanmuutto. Se tunnistetaan nyt, eli kun esimerkiksi Venäjä puskee valtava määrä ihmisiä, niin se ei ole turvapaikkahakemusta. Puhutaan tästä tavallaan mä oon tulossa tähän. Ja Italia huusi muita maita apuun 20 vuotta. Mä sanon, että Välimerestä on tullut pakolaisten hautausmaa. Ja siitä näkökulmasta, kun mä katson, niin mä sanon, että se ei ole kenenkään etu, että Välimereen hukkuu vuosittain. Siinä on hukkunut 20 vuoden aikana tuhansia lapsia, tuhansia perheitä, naisia ja miehiä. Että jos salakuljettajat eivät pääse noille matkoilleen, siellä on myös ihmiskauppaa, hyväksikäyttöä, ja näitä ihmisiä kiristää, he maksaa siitä matkasta, niin se on meidän kaikkien etu, että
salakuljettaminen loppuu. Ja silloin me tullaan siihen, että jos me puhutaan turvallisista maista, niin on totta kai kaikkien etu se, että he ei lähde henkensä uhalla ylittämään, rajoja ylittämään hakeakseen turvapaikkaa. Mutta se pitää olla turvallinen maa. Mä sanon vielä sen, että Italiahan on esimerkiksi tällä hetkellä, Italialla on sopimus Albanian kanssa. Sille tehdään 2 vastaanottokeskusta. Siellä mä sanon vielä tähän Silvio Berlusconi. Ja 2008 Italia teki Libyan kanssa sopimuksen ja uusi sen 2018. Kyllä. Marja, Ruanda-malli. Joo, se Ruanda-malli, nyt kun Britannia on ottanut sen käyttöön, niin siinä on jo hyvin nopeassa ajassa ilmennyt esimerkiksi taloudellisia haasteita sen toteuttamisessa. Ja vielähän Britanniasta ei ole yhtään henkilöä käännytetty sinne Ruandaan. Niin no, josta ne otti tammikuussa sen vasta tuli täälläkin käyttöön, että... Mutta sitten he on tehnyt nyt laskelmia vihdoinkin, että mitä se käytännössä sitten tarkoittaisi, niin se ensinnäkin tulee tosi kalliiksi, että... Satoja miljoonia tulee maksamaan. Et varmasti voisi jotenkin kustannustehokkaamminkin tämän asian hoitaa. Ja Päivärinta totesi tässä siitä Albanian mallista ja sillähän komissio on antanut tällaista haljua vihreätä valoa. Ja mun mielestä on ihan hyvä selvittää, että mitkä on ne turvalliset tavat, jolla nämä pakolaiset, niin kuin Päivärinta hyvin kuvasi, niin eivät joudu siihen ikään kuin hautamereen. Johon tällä hetkellä kuolee ihmisiä. Tänäkin päivänä siellä useita tulee menettämään henkensä. Sehän on täysin kestämätöntä myöskin, että annettaisiin tilanteen jatkua sellaisena. Niin, tuo EUn uusi maahanmuuttopaketti on juuri säädetty, mutta perussuomalaiset tosiaan puolueena ihan ajaa tätä Ruanda-mallia. Niin minkä takia? No oikeastaan tämä maahanmuutto on Euroopan kohtalon kysymys. Perussuomalaiset on kaikista Eurooppa-myönteisin puolue. Se tarkoittaa sitä, että me kannatetaan eurooppalaisen kulttuurin säilymistä. Sitä, että meillä olisi vahvoja erilaisia kulttuureita, omanlaatuisia kulttuureita Euroopan sisällä. Ja on ihan selvää, että Eurooppa ei ole samanlainen kuin Amerikka. Se ei ole mikään kulttuurien sulatusuuni. Me toivotaan, että tämä saadaan nyt seuraavalla kaudella tämä Ruanda-malli Euroopassa käyttöön. Ja vaikka se rikkoisi kansainvälisiä sopimuksia. No, nyt pitää ymmärtää se, että tämmöistä tavallaan välineellistettyä ihmisten aseena käyttämistä ei ole aikaisemmin tunnistettu. Sitä ei ole ollut ei olemassakaan. Se liity tähän ja nyt on tärkeää, että juuri nämä salakuljetukset, nämä ihmisten niin kuin, aseena käyttäminen saadaan loppumaan ja me siirretään Euroopan ulkopuolelle tämä turvapaikkaprosessi. Se on koko Euroopan etu. Joo, meillähän on rajamenettely juuri käsitelty eduskunnassa. Perustuslakivaliokunta hyväksyi yksimielisesti tämän rajamenettelylain, jossa nimenomaan tähän välineellistettyyn maahanmuuttoon pyritään puuttumaan. Ja myöhemmin on tulossa EU:sta myöskin asetus, joka tekee siitä velvoittavan koko Euroopan unionin alueella. Ja se tarkoittaa sitä, että jos Venäjä alkaa puskemaan meidän rajalle välineellistetyssä tarkoituksessa ihmisiä, niin me suljemme heitä sitten meidän vastaanottokeskuksiin, jotka on aidattu. Eli nyt me on annettu perustuslakivaliokunnasta mahdollisuus aidata meidän vastaanottokeskukset niin, että he ovat ikään kuin siellä niin kuin eivät pääse liikkumaan vapaasti maassa. Tässä ei pitemmän päälle riitä. Että mitä tässä käännytyslaissa aiotte äänestää? Siis tämä on perustuslakivaliokunnassa yksimielisesti hyväksytty nimenomaan tämä rajamenettely, ja me kannatamme sitä. Vaan tästä kiistellystä käännytyslaista. Sitähän ei ole vielä eduskunta käsitellyt. Joo. Turvallisuus on tietysti näiden vaalien kaikkein tärkeimpiä teemoja, kun Euroopassa riehuu sota. Ukraina ei pysty sotimaan Venäjää vastaan ilman lännen tukea tietenkään, niin voisiko EU ottaa yhteistä velkaa Ukrainan tukemiseksi? Tällä hetkellä en näe siihen vielä tarvetta, että minkä takia otettaisiin yhteistä velkaa. Mä sanoin, että turvallisuus on näissäkin vaaleissa, niin kuin eduskuntavaaleissakin, niin on mun ykkösteema on turvallisuus ja kokonaisturvallisuus, strateginen kilpailukyky. Jos me parannetaan meidän kilpailukykyä ja taloutta, niin sehän on kaikkien jäsenmaiden etu. Mutta se, että
nyt ei voi sanoa kategorisesti. Miten EU sitten pitäisi auttaa Ukrainaa vielä enemmän? Siis jäsenmaiden täytyy auttaa. Jäsenmaiden täytyy auttaa. Suomehan on auttanut kuudenneksi eniten, jos katsotaan suhteessa BKT:hen. Meillä on isoja jäsenvaltioita, jotka ei ole auttanut Ukrainaa tarpeeksi. Meidän yhteenlaskettu, jos lasketaan koko sisämarkkinat, 27 jäsenmaata, niin meidän yhteenlaskettu BKT on 7 kertaa suurempi kuin Venäjä. Meillä on 450 miljoonaa ihmistä sisämarkkinoilla. Ja niin miten me saadaan 145 miljoonaa asukasta Venäjällä, niin painetta täytyy saada totta kai siihen, että kaikkien täytyy kantaa kortensa kekoon, eikä lähteä siitä ajattelusta, että otetaan vaan velkaa, vaan nyt pitää painostaa näitä isoja maita. Mä sanoin, että mä olin tammikuussa kirjoittamassa eilen julkitullutta kirjaani Espanjassa, ja mä olin tosi järkyttynyt siitä, joka kertoo just tästä, kuinka erillä lailla tämä turvallisuustilanne nähdään. Me nähdään se, koska meillä on Venäjän kanssa 1300 kilometriä rajaa kohtaloyhteys Ukraina, mutta mä vaan sanoin sen, että siellä oli myönnetty venäläisille valtavasti Schengen-viisumeita, siellä on venäläisiä turisteita, LNG-virtaa, pakotteet ei toimi edelleenkään. Eli meidän täytyy ensin nyt ryhdistäytyä tässä EU:n sisällä. Koska kyllä, meillä on no varakkaita niin, maita hyvä. Ja he voi tukea Ukrainaa. Maria, pitääkö Ukraina ottaa EU:hun, vaikka maa olisi sodassa eikä täyttäisi kaikkia jäsenyyskriteereitä? Joo, tähän mä oon vaalikoneessakin vastannut sillä tavalla, että tässä on kaksi puolta. Mä pidän tärkeänä sitä, että me saataisiin Ukraina Euroopan unionin jäseneksi. Siellä on vielä paljon esimerkiksi demokratiaan liittyvä, korruptioon liittyviä asioita, joita pitää pystyä parantamaan, mutta mä pidän tärkeämpänä sitä, että saadaan heidät pois siitä Venäjän ikeestä. Mutta sitten samaan aikaan Krimi on miehitetty, Itä-Ukraina, me ei tiedetä, mitä siellä tulee tapahtumaan, taistelut jatkuu ja mahdollisesti tulee syntymään, kun me ajatellaan, että 5 vuoden ikkunassa on niin kuin ikään kuin vähän jo ennakoitu, että voitaisiin sitä jäsenyyttä edistää. Niin onko sitten niin, että on jäätynyt konflikti Euroopan unionin alueella? Koska Krimistä tuskin Venäjä tulee luopumaan, mutta Krimi, mä ajattelen, että Krimi on Ukrainaa. Tai sitten se itä, niin mikä siellä on. Se on juuri näin, että tämä on hirvittävän vaikea kysymys. Mieluummin ottaisin sisään ja joskus politiikassa pitää ymmärtää myöskin olla ottamatta liian tiukkaa kantaa, joo, koska mahdollisesti tilanteet muuttuu ja niiden mukaan pitää toimia. Että Ukrainalta vaaditaan samat kriteerit kuin muiltakin jäsenmailta, niin se on nimenomaan Ukrainan etu, se on koko Euroopan etu. Ja se, että tämä prosessi on käynnissä ja me ikään kuin ollaan valmistelemassa Ukrainaa ja ottamassa tänne läntiseen arvoyhteisöön mukaan, niin se jo takaa sen, että Ukraina ei ole siellä Venäjän vaikutuspiirissä. Ja pitää ymmärtää se, että se on myös riskitekijä, että jos meillä ei nämä kriteerit ja vaatimukset ole kunnossa, niin totta kai siellä on korruption kautta ja Venäjällä mahdollisuus vaikuttaa sitten sisäisesti siellä Ukrainassa, niin on valtava riski myös Euroopan unionille ottaa maahan, ottaa siis jäseneksi maa, jossa ei olla vielä valmiita ja ei olla tehty sitä työtä sen EU-jäsenyyden eteen. Meidän pitää mennä eteenpäin, koska sun pitää olla eduskunnassa kympiltä. Mä kysyn teiltä kyllä tai ei kysymyksiä, ja jos olette sitä mieltä, että kyllä, niin laittakaa käsi pystyyn. Ja nämä on ihan tuttuja vaalikoneista. EU:n pitäisi kieltää TikTok. Kyllä, kyllä, ja EOS. Euroviisut pitäisi lopettaa. Kuka ei ole lopettamassa euroviisua? EU:n ei pidä säätää siitä, millaisia pullonkorkkeja ja jäsenmaissa käytetään. Pitää säätää. Perustella lyhyesti? Ei pidä. Lyhyesti perustellen. Tämä pullonkorkkiuudistus on väärin ymmärretty. Me ollaan hukkumassa muoviroskaan. Ja tässähän se, että sä joudut juomaan ja vähän osuu tuohon nenään, niin se nyt ei ole niin pieni paha kuin, että meillä on pullonkorkkeja tuolla vesistöissä ja muualla ja mikromuovit leviää. Ja tämä on ollut hyvä tarkoitus. Sitten on muovipakkausdirektiivi, joka on eri asia. Ei missään tapauksessa pidä säätää. Tämä on juuri tyypillinen esimerkki, mä kutsun näitä tilpehöridirektiiveiksi, koska se ei estä mikromuovin eikä muovin leviämistä mereen. Jokainen pystyy irrottamaan sen korkin, se vaatii pikkusen enemmän vaivaa ja ihan samalla lailla se lentää tuonne mereen. Että jos me halutaan ympäristöä suojella, niin siihen on paljon järkevämmät keinot. Tämä on erittäin klassinen esimerkki huonosta regulaatiosta, joka on jopa haitallista. Tämä on muuten Jyrki Kataisen alulle pistämä uudistus. Ja tämä osoittaa hyvin sen, että EU:ssa askarrellaan näiden pienten kysymysten kanssa ihan jatkuvalla syötöllä. Siis tähän menee se resurssi ja aika.
Mm-hmm. Ihan oikeasti. Meillä on sota Euroopassa. Meillä on niin kuin isoja haasteita. Niin samaan aikaan EU:sta tulee tämmöisiä pullokorkkiuudistuksia. Ei hyvä. Ei ollenkaan hyvä. Ja viimeinen kysymys. Me peille maksetaan 10 tonnin palkan lisäksi 5 tonnia kulukorvauksia. Olen valmis tinkimään omasta palkkiostani. Tämä on aika populistista, no niin, että he sanoivat, että ovat, koska... Joo, jos tällainen esitys tulee, me emme itse säädä sitä palkkiota, niin jos tulee sellainen esitys, niin en tule vastustamaan missään tapauksessa. Ihan sama, jos eduskunnassa päätetään meidän palkkioista, niin en tule vastustamaan. Hyvä. Hei, mä kysyn tähän loppuun ihan jostain muusta. Susanne, sulta ilmestyi eilen Elämäkerta ja kritisoit siinä aika vahvasti Yleä. Ja Ylen rahoitustahan nyt tällä hetkellä pohditaan, niin pitäisikö Ylen rahoituksesta leikata ja kuinka paljon? Mun mielestä mä oon ehdottanut koko ajan sitä. Toivottavasti ihmiset, jotka lukee sen kirjan ennen kuin lukee jotain otsikoita, niin mä oon sanonut koko ajan sitä, että rahoitus, jotta me tiedettäisiin, mä oon ollut siellä yli 22 vuotta, niin kuin tiedän aika paljon yhtiöstä ja sen rakenteesta, mutta että jotta kaikki ne, jotka on päättämässä tästä asiasta tai pystyisivät edes muodostamaan mielipiteen, niin mä oon ehdottanut monta kertaa, että Yleen pitäisi järjestää riippumaton selvitys. Eli skannata koko se yhtiö, joku Pricewaterhouse Company tai kuka tahansa tulee sinne, että oikeasti tiedettäisiin sen yhtiön kulurakenne, henkilöstörakenne, kaikki nämä eri osastot oikeasti nähtäisi yksilöidysti, eikä niin kuin vuosikertomuksessa on, että X prosenttia menee johonkin, niin että voitaisiin oikeasti ottaa kantaa siihen, niin pitäisi tehdä riippumaton selvitys Ylen kulurakenteesta ja sen jälkeen keskustella, että tarvitseeko Yle lisää rahaa vai vähemmän rahaa. Mikä sun näkemys tällä hetkellä on siihen? Kyllä mä, siis kumpaa, että tuleeko tämä riippumaton selvitys? Ei vaan, pitääkö leikata? Siis mun mielestä, että yhtiössä täytyy tehostaa. Ehdottomasti on tehostamisen vara. Kyllä. Marja, sä oot tuossa parlamentaarisessa työryhmässä, niin ollaanko Yleltä leikkaamassa? Työ vielä kesken. Ja sen takia en ihan keskeneräisiä halua sanoa. Leikata? No paljon on keskustelua siitä, puhutaan vaikkapa indeksien jäädytyksestä tai sitten, että suojataan, vaikka urheilu selkeästi on ollut semmoinen asia, josta kukaan ei halua leikata. Itse mä pidän tosi tärkeänä, että ulkoa tehdyt ostot, joita Yle tekee, jolla pidetään meidän AV-alaa pystyssä Suomessa tällä hetkellä ja AV-ala on tällä hetkellä vaikeuksissa, niin jos sieltä leikattaisiin, se vaikuttaisi työllisyyteen. Mm. Eli nämä kaikki palaset täytyy katsoa rauhallisesti, pragmaattisesti. Ei voi sanoa niin, että ei voi leikata missään tapauksessa. Jos on leikkaamista, niin leikataan pois. Jos ei ole leikkaamista, niin ja tämä tarkoittaa ehkä juuri sitä, mitä Päivärintäkin totesi, että tämä kulurakenne pitää katsoa rauhassa ja sitähän me nyt tehdään niin, tuossa ja parlamentaarisessa työryhmässä. Ja sanoisin näin, että ehdottomasti. Ylen kustannukset on paisunut kuin pullataikina ja pitää pystyä läpinäkyvästi tarkastelemaan, mihin raha käytetään, mihin se menee. Ei voi olla niin, että tässä valtavassa 9 miljardin säästöpaineessa, mikä meillä tällä hetkellä on julkiseen talouteen, niin että Yle olisi joku tavallaan suojattu saarke, mihin ei saa koskea. Vaan niin, tämä on aivan selvää, että pitää, saanko puhua tämän loppuun, niin täytyy olla niin, että siellä pystytään tarkastamaan. Ja sanoisin vielä sen, että se mitä olen itse peräänkuuluttanut sisällöntekijänä, niin on se, että kun katsotaan sitä valtavaa organisaatiota, niin käytetään mieluummin rahat sisältöihin. Ja siihen liittyy myös ulkopuoliset ostot, mutta myös talon sisällä. Eikä käytetä rahoja siihen organisaation rakenteeseen. Rakenteita kevyemmäksi ja rahat sisältöihin. Sen suomalaiset veronmaksajat ansaitsevat. No niin. Tässä on hyvä sinipuna kanta nyt. Sinipuna kanta on löytänyt symbioosin tässä nyt. Sisältötalo, sisältösilmillä. Rahat synteesi sisältöihin. Oli se sana jo tämä tässä. Hei, kiitos oikein paljon. Naiset, paljon asiaa oli, mutta ja vähän aikaa olisi mielellään jatkanut teidän kanssa, mutta teidän pitää mennä eteenpäin. Pitää mennä oikeisiin hommiin. Joo, kiitos paljon. Kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikon torstaina. Moikka.